moikka ja tervetuloa mukaan mun tiistaipäivään. Kello on 12:25 ja just sain tietokoneella työt tehtyä ja sitten vastuullisena aikuisena syön terveellisen lounaan mamanuudeleita. Kello on 12, ruoka syöty, pyykkikone laitettu pyörimään. Ja nyt mä lähden suihkuun ja laitan itteni valmiiksi. Ja sitten hakemaan kauppatilaus, tein eilen illalla. Onneksi oli tälle päivään vielä, koska meidän kaapit on tyhjät. Ja voin kyllä myöntää heti tähän videon alkuun, että en tiedä mitä tästä päivästä tulee. Mä nukuin viime yönä todella huonosti ja mä huomaan sen nyt, että ei oikein niin kuin meinaa lähteä. Jotenkin kello on jo 12.35 ja ensin pahan kierrätykseen. Metallit ja lasit tuotu. Kylläpä kuulkaa muuten haisi autossa mielenkiintoiselle. No niin, siinä olisi taas perheelle apetta. Ruuat haettu sitten kotia. Ja kotona. Ennen kuin mä lähden kantaa noita ostoksia sisälle, niin kertokaa mulle, että mikä äänikirjapalvelu teillä on käytössä, kun mä oon nyt hetken aikaa miettinyt, että pitäisikö ottaa joku. Mulla ei ole siis pitkään aikaa ollut. Mulla on ollut BookBeat, sit mulla on ollut Nextory ja mitäs muita niitä on. No nää mulla ainakin ollut. Niin onks niissä jotain ero? Onko joku parempi kuin toinen? Mun mielestä silloin ainakin mä muistan, niin aina löytyy kuunneltavaa. Sitä Podimoakin mä mietin, kun nyt olisi ollut joku 60 päivää ilmainen kokeilu, mutta onko siellä no voihan se ottaa toki kokeilu. Mikä äänikirjapalvelu teillä on ja kannattaako just se ottaa? Nämä ostokset maksoi 177€, siihen sisältyi pakkausmateriaalimaksu ja sitten toi keräilymaksu. Tästä tuli, laskinko mä, että 6 ruokaa ja sitten siellä on Kiia Toivo juustopastaa, niin ostin juustopastaa 3 pussia, että saa koulun jälkeen joskus tehdä, jos oikein nälkä, mutta ei täällä muuten tainnut mitään sen erikoisempaa olla. Ja kuten mä aikaisemmin mainitsin, että musta tuntuu, että tänään ei oikein lähe. Mä nukuin viime yönä todella huonosti ja sen kyllä nyt huomaa. Niin olen armollinen itselleni ja menin sohvalle, otin leivonnasta ylijääneen suklaan ja söin tuon koko suklaan. Ja tunnin makasin tuossa, pistin kännykänkin yhdessä vaiheessa oikein kulkaa pois käestä ja silimäkkiin. Niin en nukahtanut, mutta kyllä teki hyvää. Muistakaa olla armollisia itsellenne ja kun tuntuu siltä, että ei lähe, niin silloin ei lähe, eikä tarvi lähteä. Ruoka tehty, syöty, oli hyvää, 6/5, kun pistää pötkön koskenlaskijaa sinne, niin toimii. Äiti on tulossa kohta hakemaan mua ja Rasse ja käy nakkaamassa meidät Rassen futiikseen, koska sitten Petri ja Nella taas on säpässä. Ja joo, ulkona aivan mahtava ilma. Istuin äsken hetken tuossa ja mä en tiedä, onko kellään muulla tämmöistä, mutta nyt joka kerta, kun on tämmöinen, nytkin tuossa oikeasti kuuma tuossa terassilla, aurinko paistaa, porottaa, niin koko ajan mä vaan mietin, että tää saattaa olla viimeinen kerta, kun tämmöinen lämpö on. Vaikka mä tiedän, että se ei ole, koska nyt näyttää loppuviikko tosi lämpimältä. Mut joo, ei ole mikään ihmekään, että toi meidän uima-allas ei ole yhtään lämmennyt. Petri ei ollut laittanut sitä lämmitintä päälle. Voi hyvänä aika. Otetaan huomenna uusi yritys. Joo, ja nyt alkaakin tämä kausi, kun on treenisuhaamisia.
kuskauksia vähän enemmänkin. No, toisaalta futiksessa alkaa jonkun ajan päästä reilu kuukauden tauko, että se nyt vähän helpottaa, mutta mä siis yhdessä vaiheessa mietin ihan tosissaan, että ostettaisiko, puhuinkohan mä YouTubessa, mä mietin, että jos ostaisin niin kuin mulle, Nellalle ja Kiialle yhteisen sähköpyörän, millä saisi just tommosia treenikulkemisia mennä. Kiia käy tanssitreeneissä, Nella futistreeneissä ja säpätreeneissä. No säpätreeneissä ne menee aina niin kuin Petrin kanssa yhtä kyytiä, mutta just futikseen voisi mennä sähköpyörällä ja sit mäkin voisin hyödyntää sitä sähköpyörää, voisi vähentää entisestään auton käyttöä. Rassenfutiksessa käyty ja kotona käväsin sen verran, että join vettä ja kävin vessassa ja otin banaanin mukaan. Ja nyt lähdin kohti Santa hakaamaan, että mä menen katsoa naisten peliä, paikalliskamppailu. Niin tota, mä menen sitä katsoa. Nella on siellä kavereiden kanssa, ei kyllä tiedä, että mä tuun sun varmaan ihan, että äiti, mitä säkin täällä teet? Mutta joo. Santikseen vielä. Mahtava ilma. 20 astetta lämmintä. Kello on tasan 7. Ihana ilma. Ei malttanut jäädä kotiin. Toki olisi voinut kyllä mennä vaan kotiin ja terassillekin tota, siihen tuoliin röhnöttää, mutta... Eka puoli aika pelattu ja mä päätin lähteä kotia, tai itse asiassa mä päätin, että mä lähdin kotia, mutta sitten tuossa risteyksessä mä päätin, että ei, kun mäpä menin sittenkin käymään Minimonissa. Mä en edes muista, milloin mä olisin viimeksi oikein silleen, tiettäkö, käynyt vähän, tiettäkö, niin kuin näin, että mitäs kivaa täällä olisi. Nyt meen. Mitään en tarvi, mutta tiettäkö, just nyt mulla ei ole mitään, mikään ei ota niinku tekemistä tällä hetkellä, niin mä lähden vähän tietäkö kahtoo, että mitä kivaa olisi tarjolla. Kotia. Tehdäänkö auto-ostosta esittely? Ei ole kuulkaa hurjat. Vitsi, mä jäin niiden noitten aurinkokennovalojen. Mä vaikka kuinka kauan siinä hypistelin niitä. Tiettäkö, tekisi ihan hirveästi meille laittaa vähän lisää. Mä meinasin ottaa jo pari juttua. Mutta sitten kun mä en ollut niinku ihan varma, että no mihin mä laitan ne, niin mä mietin, pitää vähän niinku suunnitella ennen kuin ostaa. Mutta kattokaa, tästä puhuin. Puhuinko mä tänään tällä videolla vai viime blogissa. Tämmönen sukkanipsu juttu, mihin saa sukkia kuivumaan. Siis tommonen. Meillä on tämmönen. En löyvä sitä mistä. En tiedä missä se on. Hukassa. Nyt meillä on toinen. Sitten uusi tämmönen moppiosa, yleismoppi. Mä nakkaan, meillä on semmonen vanha sininen, niin mä nakkaan sen nyt roskiin ja tämä siihen tilalle sitten. Onko mulla nyt sitten 2 vai 3? No, sitten erittäin tarpeellista, kun on tuommoinen menevä 4-vuotias poika, laastaria, ryhmähauta ja sitten tätä leikattavaa, mikä on hyvää.
siinä oli mun ostokset. Kyllä oli vaikka mitään ihanaa, mutta tiedättekö, mä huomaan, että mulle niinku riittää tommonenkin, että mä käyn niinku hypistelemässä. Varsinkin tälle, että kun ei oikeesti oo mitään varsinaista tarvetta just nyt millekään. Mulla ei oo mitään nyt semmoista, mitä kotia tarttis. Niin toi niinku tyydytti sen mun semmosen niinku shoppailuhimoon. Tämmönen ikkunashoppailu. Voisiko taas sanoa ikkunashoppailu, kun sä et osta mitään, sä vaan katot. Kotipihassa muistin, että no mutta tähän. Tähän ne uudet aurinkokennovalot, näistä on mennyt johtopoikki ja mun mielestä on kivan näköinen, kun tuo muuten aika pimeä tuo pihan perään, niin kivan näköinen, kun siellä on valot. Ja sitten ollaan seuraavassa aamussa. Nuo sumuiset kuvat oli tältä aamulta. Siis oli aivan tajuttoman kauniin näköistä. Aurinko nousi ja sitten toi sumu vaan niinku vyöry. Siis se oli niin hieno näköinen, sen oikein näki, kun se vaan niinku... Aamulla laitoin Instagramin kysely, että jos sulla on semmonen 4-5-vuotias lapsi, niin monelta sun lapsi menee arkisin nukkumaan ja kauan kestää, että nukahtaa. Kun kuten taisin jollain videolla mainita, niin pikkasen noi päiväuniasiat mietityttää meidän perheessä, kun Rasse nukkuu päiväkodissa päiväunet, niin se tarkoittaa sitä, että sitten nukahtaminen kotona on aika pitkissä kantimissa, ja mun mielestä me ei Rassea mitenkään hirveän aikaisin laiteta edes sänkyyn. Tosi monena iltana on mennyt vasta 9 sänkyyn ja sit nukahtaminen meni sinne 11:00, 10:00. Mun mielestä sekin on niinku liian myöhään, jos 10:00 asti valvoo. Yksiltä kokeiltiin silleen, että alettiin jo 7:00 iltatoimiin, kun vähän siinä haukotteli. Ja sit 8:00 mennessä, mitenköhän se Rassi oli, se oli 8:00 oli niinku iltassa tullut etu ja oli niinku peiteltiin, niin ei mitään vaikutusta. Me ajateltiin, että jos koitetaan semmoista, että hyvissä ajoin aletaan rauhoittumaan ja sit nukkumaan, ei vaikutusta. Mutta jos haluat jakaa, jos sulla on 3-4-5-vuotias lapsi, että monelta menee arkisin nukkumaan ja kauan kestää, että nukahtaa. Mutta tänään just aamulla päiväkodissa juttelin ja sitten sanoin vaan, että no, kokeillaan vähän aikaa tätä systeemiä, eli nyt he antaa Rassen nukkua 45 minuuttia siellä päiväkodissa. Joo. Se nyt ei ole hirveästi tuottanut vielä tulosta. No eilen illalla Rassen nukahti kyllä aika nopsaa, kun oli toi futiskoulu. Niin se on aina semmonen ilta, että silloin nukahtaa, mutta muuten on kyllä valvoskellut sitten iltaisella sängyssä. No joo, mutta höpinät sikseen tähän päivään. Oikein mukavaa päivää sulle. Ilma näyttää aivan mahtavalta. Täällä paistaa aurinko, joten mä luulen, että vois mennä jotain semmoista niin kuin pihapuuhastelua keksiä ja mennä tekemään. Kiitti kun katsoit. Nähdään huomenna. Moikka!